me ajattelimme vetää muutama biisi. Meidän piti aluksi laulaa siitä ihanuudesta, eli Viinasta, mutta kuitenkin sitten päädyttiin siihen, koska meillä on tuossa pääsääntöisesti hälkäpöytä yllätys. Niin sitten siinä heti naapurissa on tommonen ihan ihanainen lauma, ihan tyttölapsi ja hiehopöytä. Sen takaisin muistat on ja joku siis hieno pöytä. Niin, me lauletaan nyt vielä yksi serenaadi sitten tähän silläkin uhalla, että meillä on luvattu 8 minuuttia on niin tässä. Eli ensiksi serenaadi tälle ihanalle hiehopöydälle ja tietysti kaikille hyville naisille ja pahoille naisille, keitä täällä sitten onkaan meidän joukossa. Eikä ollut ihanaa. Minustakin se oli aivan ihanaa.